Mä katselin, tässä on eri esitys tässä näytöllä, niin okei, löytyi tuolta. Oikein hyvää iltapäivää munkin puolesta on Jonna Heliskoski ja tuun Sitrasta. On siellä vaikuttavuusinvestoimisen johtavana asiantuntijana. Ja mä ajattelin, että mä alustan hieman nyt tästä aiheesta, että mitä vaikuttavuusinvestoiminen on ja mitä se erityisesti voisi tuoda nyt lastensuojelun kehittämiseen uusia apuja. Ja hieman nyt Vantaan valmistelun kautta niin avaan sitä perusajattelua ja sitten Raje jatkaa, että mitä Keski-Suomessa tehdään. Että saatte kaksi hyvää keissiä tässä myöskin, jotka konkretisoi ajattelua. Nythän me ensimmäinen nimenomaan lapsiperheisiin kohdistuva lapset SIP on käynnistynyt jo Hämeenlinnassa, mutta Hämeenlinna saattaa monelle teistä olla jo tuttu, niin puhutaan hieman toisen näköisen keissin kautta. Mut muutama sana, mistä vaikuttavuusinvestoimisessa ylipäätään on kysymys. Tämähän on hyvin laaja erilaisten työvälineiden kirjo, mutta siellä on muutamia sellaisia keskeisiä näkökulmia. Ensimmäinen on tietenkin se, että vaikuttavuusinvestoiminen kohdistuu semmoiseen tekemiseen, joka tuottaa yhteiskunnallista hyötyä. Tämä on aika ilmeinen. Toinen hyvin tärkeä asia on se, että nyt kun puhutaan vaikuttavuusinvestoimisesta, niin meillä pitää olla konkreettisia tavoitteita ja sitten myöskin mahdollisuus niitä mitata. Eli todentaa sitä, että saadaanko haluttuja vaikutuksia aikaiseksi. Ja sitten mikä on myös hyvin tärkeää on, että vaikuttavuusinvestoimisella nimenomaan pyritään nyt resurssoimaan sitä edistävää ja ehkäisevää tekemistä. Ja sen takia nyt viime aikoina enenevissä määrin nyt tähän vaikuttavuusinvestoimisen puheeseen on tullut mukaan ajatus systeemisestä muutoksesta. Eli nyt tämä ei ole yksi työväline interventioiden rahoittamiseen, vaan nimenomaan kysymys on systeemisestä muutoksesta, siitä, että me sieltä korjaavasta työstä niin saadaan edistävän ja ehkäisevän työhön resursseja mukaan. Sitra itsessään me tuodaan Suomeen yhtä vaikuttavuusinvestoimisen muotoa työvälineeksi, eli me puhutaan tulosperusteista rahoitussopimuksesta SIBistä, jonka idea on hyvin yksinkertainen. SIBissä tunnistetaan ilmiö, tavoite, mitä halutaan lähteä taklaamaan, ja sitten käytännössä yhteiskehittämisen menetelmän kautta haetaan ne käytännön teot, että millä siihen tavoitteeseen voidaan päästä. Tämän tyyppisessä mallissa sijoittaja kantaa sillä lailla riskin, eli hän rahoittaa sen palvelun tuottamisen. Jos tavoitteet saavutetaan, niin hyöty jaetaan. Sijoittaja saa maltillisen tuoton sekä katettua ne kustannukset, mitkä palvelun tuottamiseen on käytetty. Ja sitten myös se hyödyn saaja niin hyötyy siitä saavutetusta säästöstä tai sitten siitä saavutetusta hyvästä. Ainahan ei tarvitse olla kysymys kustannussäästöstä, vaan voidaan myös hakea sitä positiivista muutosta. Kaiken avain tässä ajattelussa on se, että me ymmärretään hyvin syvällisesti ja selvästi, että minkälaisesta ilmiöstä on kysymys, minkälaiseen ilmiöön me halutaan löytää uusia ratkaisuja, jotta me pystytään myös luomaan niitä, asettamaan tavoitteita ja luomaan mittareita. Ja tämä on nyt Sitran osuus näissä hankkeissa. Eli meidän tehtävä on auttaa nyt kuntia, kaupunkia tunnistamaan niitä ilmiöitä, mihin uusia ratkaisuja haetaan, ja myös sitä synnyttämään sitä ymmärrystä, että minkä tyyppisestä ilmiöstä on kysymys. Ja tämän niin kuin ehkä niin voisi ajatella, että minkälaisia valmisteluja meillä tällä hetkellä on menossa Lapset SIP-hankkeen puitteissa. Voisi sanoa, että ne tavoitteena olevat muutokset melkeinpä kiteytyy kolmen eri tavoitteen kohdalla. Ensimmäinen on aika lailla itsestäänselvä meille kaikille, eli me halutaan vapauttaa resursseja korjaavasta työstä sinne ehkäisevään edistävään työhön. Mutta sitten se, mistä mä kerron kohta käytännössä hieman tarkemmin, niin on myös sellainen systeeminen muutos, jossa me halutaan löytää ja auttaa niitä kohderyhmiä, jotka jää tällä hetkellä vaille apua. Se on meillä Vantaalla haasteena, eli Vantaalla meidän itse asiassa SIP-valmistelun kohdistuu nepsyperheisiin, jotka herättää tässä epämääräistä huolta ja nyt tällä hetkellä ei tartu meidän palvelusysteemiin millään tavalla. Ja sitten myöskin se niin kuin kolmas systeeminen muutos liittyy siihen, että me voidaan ja meidän pitäisi myös pystyä tekemään näkyväksi, että millä lailla se lapsiperheiden hyvinvoinnin edistäminen auttaa niitä muita jaettuja, erityisesti maakunnan ja kuntien tasolla olevia jaettuja tavoitteita, jotka liittyy vetovoimaan, pitovoimaan, elinvoimaisuuteen. Eli tehdään näkyväksi se ehkäisevän päihdetyön rooli esimerkiksi kaupungin brändin mielikuvassa. Tämä on tällainen ehkä uuden ajattelun ketju, mutta yksi valmistelu meillä on tältä kulmalta itse on tällä hetkellä käynnissä.
Nyt siihen käytännön esimerkki. Eli Vantaan kanssa valmistellaan tällaista työtä, jossa on, meidän kohderyhmä on EPSY-perheet. Ja nimenomaan sen tyyppinen problematiikka oli heillä esillä. Eli on ryhmäperheitä, kuten tiedätte, joissa on EPSY-oireilua, mutta he ei täytä oikein. Heillä ei ole diagnoosia eikä täytä minkään nykyisen palvelusysteemin kriteerejä, että he sillä lailla niin kuin tippuu kaikista meidän systeemistä läpi ja sitten jossain vaiheessa tulee lastensuojelun asiakkaaksi. Ja nyt haluttiin ymmärtää, että no voisiko heidän kanssa tehdä aikaisemmin tai tunnistaa heidät aikaisemmin ja tehdä ja tarjota tukea niin, että heidän ei tarvitsisi sinne lastensuojeluun päätyä. Ja tämä on sillä lailla haasteellinen kohderyhmä, että tähän ei löydy mistä rekistereistä. Että meillä ei ole rekisterissä tässä täppä, että tässä se epämääräisen huolen nepsyperhe sitten on ja heidän taustalla on tällaiset haasteet. Joten meidän täytyy käynnistää se koko työskentely sillä, että me tehtiin 167 asiakkaan satunnaisotanta. Eli kartoitettiin tällaisella semistrukturoidulla kyselyllä näiden perheiden elämäntilannetta ja palvelujen käyttöä ja muuta siihen, niin kuin siihen heidän tilanteessa liittyviä kysymyksiä. Tässä näkyy nyt hieman sitä yleiskuvaa niistä, että minkälaisia asiakkuuksia sitä aineistosta löytyy. Ja täällä on teille tuttua tarinaa, että jos katsotaan, että keskimäärin kuinka montaa palvelua nämä perheet käyttää, niin siellä on hurjan paljon, on myös niitä, jotka käyttää 4, 5, 6 palvelua samanaikaisesti. Mutta tämä ei itse asiassa vielä riitä, kun me lähdetään miettimään, että minkälaisia tavoitteita me asetetaan ja mikä on meidän kohderyhmä. Täytyy katsoa syvemmälle. Ensimmäinen ilmeinen asia, jota me tehtiin, me tutkittiin näitä nepsyoireita, niiden läsnäoloa. Meillä oli 9 eri kriteeriä, kun tilastollisia menetelmiä käytettiin. Me huomattiin, että itse asiassa nämä 9 eri oiretta järjestäytyy faktorin kautta niin 4 eri oireryhmäksi. Ja kun katsotaan, että kuinka paljon tässä, niin itse asiassa tässä näissä asiakkuuksista niin näitä eri oireryhmiä löytyy, niin se on hurja luku, että 68% on joku näistä nepsyoireista. Ja heistä niin 32% perheestä myös vanhemmalla tai sisaruksella on nepsyoireita. Nepsyoireita sinänsä on hyvin paljon tässä näissä asiakkuuksissa. Diagnooseja on huomattavan vähän. Niitä on ihan muutamilla prosenteilla, eli diagnoosi ei auta. Mutta kun, jos ajatellaan nyt, että miten riittääkö tämä nepsyoireiden tunnistaminen siihen, että me kohdennetaan uutta edistävää ehkäisevää työtä, niin ei riitä. Nepsyoireet tilastollisesti kyllä ennakoi laajempaa kappalemääräistä palvelujen käyttöä, mutta kun me katsotaan kustannusten valossa, niin se yhteys ei ole näin suoraviivainen. Täytyy hieman katsoa pintaa syvemmälle. Yksi sellainen asia, mitä me tutkittiin, oli se, että kun nyt tässä arvion, meidän Vantaan sosiaalityöntekijät kerästen tiedon ja arvioin asiakkuuksia, yksi kysymys, mihin he vastasi, on se, että olisiko oikealla tuella asiakkuus, lastensuojelun asiakkuus ollut ehkäistävissä. Ja mikä oli se hetki, jolloin, jos tuki olisi ollut, niin tämä tilanne olisi ollut tunnistettavissa. Ja nyt näitä ehkäistävissä olevia asiakkuuksia on sitten hieman katsottu tarkemmin. On piirretty aikajanaa, joka näkyy tuolla. Siellä on oranssilla näkyy se piste, että minkä ikäinen lapsi on tällä hetkellä sinisellä piste, missä lastensuojelun asiakkuus on alkanut, ja punaisella se piste, mihin nämä asiantuntijoiden mukaan, milloin olisi ollut huoli tunnistettavissa, milloin meidän pitäisi olla varhaisemmin läsnä. Ja nämä nyt punaiset pisteet johtaa kaikki sinne 3-4 vuoden ikähaarukkaan, mikä ohjaa meitä suoraan nyt tässä valmistelussa siihen, että tuo on se hetki, missä meidän ainakin pitää olla läsnä. Mutta sitten kun kysytään, no minkälaisia nämä asiakkuudet on, niin täytyy mennä vähän pintaa syvemmälle. Tilastollisesti me ei löydetty minkäänlaista semmoista järkevää rakennetta palvelujen käytön tai elämän tilanteiden osalta, että voisi sanoa, että tämmöinen palvelupaketti tai tuommoinen huoliryhmä. Mutta kun kysyttiin tai analysoitiin sitä aineistoa siltä pohjin, että 3 tekijää, kuinka paljon perhe tarvitsee palveluja, mitkä on ne palvelun kustannukset ja mikä se asiakkuuden pituus on, niin sieltä erottui 2 hyvin erityyppistä asiakasryhmää. Eli jakautui, niin kuin segmentoitu 2 ryhmään. Ja tuossa näkyy niitä keskeisiä tunnusmerkkejä. Ja heti sieltä hyppää, toki mä oon sen korostanutkin, mutta hyppää esille iso ero esimerkiksi keskimääräisen kustannuksen osalta ryhmän 1 ja 2 välillä. Tuossa alhaalla näkyy prosenttiluvut, että kuinka suuri osa asiantuntijoiden mukaan näistä asiakkuuksista olisi ollut ehkäistävissä.
Ja sitten kun mennään, katsotaan vielä tarkemmin, että minkä profiilisia, millaisia asiakkuuksia täällä löytyy, ja katsotaan, mitkä tekijät korostuu, niin tulee mielenkiintoinen tulos. Se ryhmä yksi, missä oli 65% kaikista asiakkuuksista, niin siellä korostuu itse asiassa tämmöiset somaattiset sairaudet ja muut, ja tukiverkostojen puute. Tätä ryhmää ei valittu Vantaalla nyt tämän SIP-valmistelun kohteeksi, mutta siellä on toinen kehittämispolku, jossa mietitään, ovatko he oikeassa paikassa, jos on lastensuojelussa, vai pitäisikö jollain muulla yhteisöllä tuella vapauttaa nyt heistä tuolta resursseja. Mutta ryhmä kaksi, jossa nepsyoireet on vain yksi asia, siellä on huomattavan laajasti muita perheen tilanteeseen liittyviä kysymyksiä, se on tämän SIP-valmistelun kohteena. Tämä analyysi mahdollisti sen, kun me katsottiin hyvin tarkkaan, että mikä on se kustannusten palvelujen käytön ja kustannusten kertymisen logiikka. Me pystyttiin piirtämään sen pohjalta, että me tiedettiin, että kuinka paljon noita ryhmän kaksi asiakkuuksia on, kuinka suuri osa niistä olisi ehkäistävistä, niin pystyttiin piirtämään käyrää siitä, tekemään näkyväksi, että jos me vaikka 40% ehkäistävissä olevista asiakkuuksista onnistuttaisiin ehkäisemään, niin millaisista kustannuksista me silloin puhutaan. Sitten me piirrettiin myös toinen vaihtoehto, josta todettiin, että vaikka nyt se ryhmä ykkönen ei kustannuksiltaan ole niin suuri, mutta he vie varmasti niin kuin niitä työntekijöiden resursseja, tai heihin kohdistuu resursseja, välttämättä ei muutenkaan tarpeensa mukaan oikeassa paikassa, niin millaisesta volyymista silloin puhutaan, jos nämä kaksi ryhmää otetaan tekemisen kohteeksi. Ja tässä on oikeastaan tämä vaikuttavuus investoimisen idea. Eli me mennään pintaa syvemmälle, hyvin tarkasti tutkitaan ja ymmärretään kohderyhmää ja sitä ilmiötä, missä pitäisi olla läsnä, minkä tyyppisellä interventiolla, mitä se tarkoittaa käytännössä tässä tapauksessa kustannusten näkökulmasta. Ja kun tätä on käyty Vantaalla tätä analyysiä hyvin laajasti läpi myös luottamushenkilöiden kanssa, niin se keskeinen viesti on se, että tärkeää on, että tämä tekee nyt näkyväksi se, mistä on niin kauan puhuttu, että miksi on todella mielekästä ja viisasta olla varhaisesti läsnä. Ja mitä se tarkoittaa myös kustannusmielessä. Eli Vantaan valmistelu tällä hetkellä etenee, ja siinä mielessä palaan nyt tähän systeemisen muutoksen ajatukseen, että siellä ei todellakaan tämä lapset SIP ei ole sitä, että mietitään nyt uusi palvelu tai interventio tuolle kohderyhmälle 3-4 vuoden ikäruokkaan, vaan itse asiassa mietitään sitä tapaa, millä Vantaa jatkossa havaitsee ja tunnistaa nämä perheet aikaisempaa paremmin, ja pystyy myös oman palvelunsa puitteissa tarjoamaan heille laajemman ja varhaisemman tuen. Mutta sitten muutama ajatus Keski-Suomen valmistelussa, missä siellä mennään. No niin, kiitoksia. Jonnalta tuli tuossa oikein tuommoinen kunnon pläjäys teille tuohon alkuun, mutta mä hoidan mun tärkeimmän asian tässä ensin. Eli lasten kanssa puhutaan paljon myös kotona siitä, että mitä äiti tekee töissä. Ja he ovat tänään ilmeisesti siellä verkon kautta seuraamassa ja lupasin lähettää terveisiä, eli omille lapsille terveisiä. Tämä lapetyö on monesti sellaista, että joutuu aika paljon venymään ja olemaan myös poissa kotoa, niin sitten tätä kautta voidaan nyt sitten ottaa vähän takaisin. Ja toinen kysymys tuli sieltä kotoa, että mistä sä aiot puhua, ja mä laitoin, että vaikuttavuusinvestoinnista, no sit tuli heti, että niin mitä puhut? Eli täytyy osata sanoa myös sitä niin kuin maalaiskielellä, että mistä tässä oikeastaan on kyse, ja mä sitten mun nuorelle vastasin jotenkin tähän tyyliin WhatsAppissa lyhyesti, että kyse on siitä, että sijoittajat rahoittaa lasten, nuorten ja perheiden hyvinvointia. Eli jokseenkin näin nyt sitten lyhyesti. Mutta lähdetään eteenpäin tätä esitystä, eli lähtökohtia vähän siitä, minkä takia me haluttiin Keski-Suomessa lähteä tähän mukaan. Ja oikeastaan kaikki lähtee siitä, että halutaan sitä painopistettä siirtää korjaavista palveluista sinne ennaltaehkäiseviin. Sitten samanaikaisesti me tiedostetaan se, että mikä on niin kuin se kunnan mahdollisuus oikeasti rahoittaa yhtä aikaa sekä korjaavia palveluita että sitten tätä ennaltaehkäisevää työtä. Ja tämä lakisääteisten palveluiden tuottaminen usein on se käytäntö, että niihin se raha täytyy laittaa ja silloin se ehkäisevä työ jää tekemättä tai siihen ei ainakaan niitä resursseja saada. Ja väistämättä tämä johtaa siihen, että se työ on sitä tulipalojen sammuttamista.
Toinen asia oli se, että mistä me voidaan tietää, että mitä asioita meidän pitää tehdä ja mikä on niin kuin se asia, millä me seurataan sitä. Sitten on myös tämmöistä ajattelua ollut, että meillä on valtuustokausittain tehdään näitä hyvinvointisuunnitelmia, hyvinvointikertomuksia ja se, että miten ne konkretisoituu, se tarvitsisi paljon pidemmän aikajakson, eli yli niiden useiden valtuustokausia, että pystyttäisiin tekemään pitkäjänteistä työtä. Ja sitten myös tämä, että ei ne pienen kunnan, pieni kunta on vielä semmoinen 20 000 asukkaan kunta, niin ei niin kuin ne omat resurssit aina kaikkeen riitä, eli tarvitaan niitä leveämpiä hartioita. Ja tämä SIBBI kiehto erityisesti sen takia, että tässä mallissa ikään kuin kaikki on niitä voittajia. Ja jos mennään sitten tähän LAPE-muutosohjelmaan ja sen sisältöihin myös vähän niin kuin syvemmin, niin onhan tämä myös lapsibudjetointia, tämä lapsisimppi. Tämä on myös lapsivaikutusten arviointia. Ja tämä on sitä tiedolla johtamista. Eli tässä viedään käytäntöön jo sitä, mitä niin kuin me etsitään näitä malleja tälle vaikutusten arvioinnille tai lapsibudjetoinnille. Ja tietenkin tämä oli yksi tärkeä, että meillä Keski-Suomessa on tämä LAPE-ohjelma ja nyt on ollut mahdollisuus sitten tämän ohjelman turvin myös olla tukemassa. Okei. Mutta meillä oikeastaan lähti käyntiin tämä työskentely niin, että meillä Petri Oinonen, joka on meidän kehittämiskoordinaattori tuossa PEKE-alueella, niin hän neuvotteli SOS Lapsikylä-säätiön kanssa, että he voisivat tulla meille tukemaan sitä meidän perhekeskuskehittämistyötä ja siinä yhteydessä sitten tekemään asiakaskyselyä. Ja he ovat tehneet meille asiakaskyselyä, mutta he ovat tehneet myös toimijoille kyselyä ja näiden kautta ollaan saatu arvokasta tietoa siitä, että mihinkä oikeastaan pitäisi kiinnittää huomiota. Ja tämä eteni niin, että sitten meillä kiinnostuttiin myös tästä lapsisipistä, se tuli sopivasti hakuun ja meillä kolme kuntaa, Keuruu, Multia ja Petäjävesi, lähti hakemaan siihen ja osallistui näihin työpajoihin. Laukaa lähti myös ja huomattiin, että meillä on 4 seututerveyskeskusalueen kuntaa mukana ja niitä on 4 muuta jäljellä. Sitran kanssa pohdittiin, että tehdään tästä seudullinen selvittely ja myös nämä muut kunnat sitten seututerveyskeskusalueelta tulivat tähän mukaan. Ja Jyväskylän kaupunki on myös ollut hakemassa ja kun näiden työpajojen jälkeen sitten todettiin, että mitkä on meidän hankeaihiot, niin niitä löytyi 2. Eli tämä seudullisen hankkeen tavoitteena on tämä lastensuojelun kustannusten vähentäminen ja sitten Jyväskylän kaupungin oma hanke kohdistuu Neet-nuoriin. Mutta tänään mä puhun enemmän tästä seudullisesta hankkeesta. Ja tuossa lopussa on vaan sitä, kuinka tämä etenee. Mennään vähän eteenpäin. Eli ihan käytännössä me lähdettiin tämmöisillä postit-lapuilla miettimään, että mikä on se ilmiö, mitä siihen liittyy, mitä me halutaan, että muuttuu, mikä on se muutos, mikä pitää tapahtua. Sen jälkeen tuli 2 tulostavoitetta, eli tämä lastensuojelun kustannusten vähentäminen ja toisaalta sitten myös se, että niiden lasten ja perheiden määrän lisääminen, jotka ei tarvitse tukitoimia, eli myös tämmöinen positiivisempi näkökulma. Kohderyhmä 4-vuotiaat sieltä varhaiskasvatuksesta tai sitten neuvolan puolelta valikoituisi tähän asiakkaiksi. Tämä 4 vuotta on pikkusen semmoinen, että me olisi haluttu sitä vielä varhaisempaan vaiheeseen, mutta tässä lapsi-SIBissä se ajanjakso, jota seurataan ja rahoitetaan, niin voi olla noin 10 vuotta. Ja me tiedetään, että siellä 13-14 vuoden päässä sitten laukeaa ne raskaammat kustannukset, jos ne on lauetakseen. Ja sen takia nyt ei voida lähteä liikenteeseen ihan sieltä niin kuin tämän rahoituksen mielessä, mutta toki muissa toimenpiteissä voidaan. Ja tällä hetkellä nyt sitten on semmoinen tilanne, että
tämä seudullinen analyysi ja seudullisen tiedon kerääminen monista lähteistä, eli kuntien omasta sivistystoimen puolen lähteistä ja sitten myös tuon perusturvan tiedoista, plus sitten seututerveyskeskuksen ja sairaanhoitopiirin tietolähteet ja myös kansalliset lähteet, mitä meillä on käytössä, niin kaiken sen yhteen kokoaminen vaatisi aika paljon aikaa. Niin me ollaan rajattu tätä nyt niin, että meillä Laukaan kunta lähtisi toimimaan tämmöisenä ikään kuin veturina. Ja näiden muiden kuntien osalta jatketaan kehitystyötä. Tavoitteena ehkä se, että tuleva lapsi SIB voisi olla tässä rahoitusmuotona. Tai sitten niin, että maakunta, sairaanhoitopiiri, seututerveyskeskus voisi olla niitä, jotka sitten tekee tätä yhteistyötä näiden seututerveyskeskusalueen kuntien kanssa. Ja muutama sana tästä ilmiöstä ja siitä, että mitä me ollaan tässä nyt selvitelty, niin täällä löytyy tällaisia kustannuksia, jotka tulevat täältä niin kuin palvelujen saatavuuden ja resurssien kautta. Ja sitten siellä löytyy myös tämmöisiä niin kuin suojaavia tekijöitä, joita erityisesti tuon Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen Niina Halmeen kanssa on katsottu. Ja niistäkin löytyy hirvittävän suuri joukko erilaisia indikaattoreita, joita voitaisiin käyttää. Eli siellä on yli 100 sellaista, jotka voidaan tähän lastensuojelun kustannusten vähentämiseen kytkeä. Mutta tokikaan niitä ei voida kaikkea ottaa, vaan sieltä nyt otetaan niitä tärkeimpiä mittareita mukaan. Ja niin, että siellä on sekä sitä kustannustietoa että myös sitä laadullista tietoa. Ja tämä analyysi on todella vielä kesken ja kun tämä suunnan muutos tapahtui, että koskee seudullisen hankkeen sijasta yhtä kuntaa, niin me edetään tämän prosessin kanssa tällä hetkellä, eli torstaina. Meillä on seuraava neuvottelu ja sieltä se sitten jatkuu. Ja Lastensuojelun keskusliitto on tässä taho, joka koordinoi sitten taas näitä toimenpiteitä ja tekee sitä suunnittelua. Heillä on noin 70 erilaista tuottajaa. Siellä on järjestöjä, yrityksiä, yliopistoja, joilla on monenlaisia palveluita. Ja heillä on niin kuin se toimenpiteiden valmistelun homma hanskassa. Ja tässä on nyt sitten tähän seudulliseen liittyvä luonnostelma, eli mitä silloin ajateltiin, mitä voisi olla ihan ne käytännön asiat, mitä tehtäisiin. Ja tämä ei nyt siis ole se, mikä tulee sinne Laukaaseen, koska tämä suunnittelu vähän muuttui tässä. Mutta toki siinä voi olla samoja elementtejä. Ja näyttämällä nyt tämän kuvan, niin mä haluan viestiä sitä, että tässä on monenlaisia toimenpiteitä, joita voidaan yhtä aikaa käynnistää näiden valittujen lasten ja perheiden kanssa. Eli katsotaan sitä koko perheen niin kuin arkea, ei pelkästään jotain tämmöistä terveyteen liittyvää asiaa. Eli täällä on nyt esimerkiksi perhe saa perhekumppanin, perhe saa valmennusta tai sitten siellä on terapiaa, vanhempainohjausta. Voi olla, että tarvitaan tukea taloudenhoitoon tai sitten lastenhoitoon perhetyötä. Se voi olla tukea harrastuksiin tai se voi olla tukea koulunkäyntiin. Ja nämä menee hyvin linjassa, tämä koko ajattelu, tämä selvittely, ei pelkästään sen lavan ja labun kanssa, vaan myös sitten ihan näiden meidän keskeisten periaatteiden. Eli tehdään yhdessä hyvää arkea ja lähellä. Kiitoksia.